siinä tilanteessa niin itsellä oli aika selvä niin kuin jo puolessa välissä kautta, että haluan pois sieltä. Että roolia ei löytynyt yhtään ja jääkiekko ei ollut enää hauskaa, niin sitten halusin hakea sitä taas, että saa se ilon pelaamiseen ja pääsee pelaamaan. Sen takia sitten tulin KHL. Se viimeinen ja toisviimeinen vuosi oli siellä itsestä, niin sitten siihen oli vähän tottunut ehkä, että osaisi niinku asennoitua siihen, että nyt perhe on Suomessa ja muuta. Mutta tietysti on kaikki skypeet ja kaikki, että pystyy pitämään päivittäin yhteyttä ja muuta. Iiro Pakarinen vietti Pohjois-Amerikassa Edmonton Oilersin organisaatiossa 4 kautta. NHL-pelejä vyölle kertuista 34, mutta haastavien viimeisten vuosien jälkeen miehen matka jatkui KHL:ään, ensin Magnitogorskiin ja sen jälkeen Nordsultaniin. Kesti hetken päästä siihen pelirytmin kiinni, että saataisiin pelata ykkös-kakkosketjun peliaikaa ja muuta, mutta sitten kun pääsi siihen kiinni, se oli niin kuin tosi niin kuin henkilökohtaisesti niin iso kausi, että sai taas sen niin kuin pelaamisen niin kuin sellaisen intohimoa ja sellaisen hauskuuden takaisin siihen hommaan, että se oli niin kuin tosi tärkeä kausi itselle. Barisissa Pakarisen viime kausi ei mennyt kuitenkaan suunnitellusti. Aikaisessa vaiheessa tuli aika iso loukkaantuminen, että olin sitten niin 4 kuukautta sivussa pelihommista ja just ennen playerita pääsin takaisin, että viime kausi oli kyllä siinä mielessä tosi rikkonainen ja hankala kausi. Mut kuitenkin hyvä paikka oli pelata ja siisti kaupunki ja muuta, että sielläkin oli kans puitteet kunnossa, että ei niinku sen puoleen mitään valittamista. Yhteensä 6 kautta kestäneen maailmankiertueen jälkeen 29-vuotias hyökkääjä on löytänyt tiensä jälleen Suomeen perheen pariin. En mä tiedä voiko sanoa helpotus, mutta on kuitenkin tosi siistiä asua tässä Suomessa ja niin kuin saa olla perheen kanssa koko ajan ja nyt kun lapset aloitti vielä koulun tuossa, niin saa olla silleen siinä arjessa kiinni. Että on niin kuin tuntui, että tuossa kun aina itsestä oli tuolla maailmalla, niin sitten se ei ehkä päässyt jääkiekosta niin hyvin irti aina kun meni kotiin ja treenien jälkeen tai pelin jälkeen. Että nyt se on eri asia, kun menet kotiin ja siellä on heti tekemistä lasten kanssa ja muuta, niin sä pääset, niin kuin sä unohdat sen jääkiekonkin vähäksi aikaa. Se tekee ehkä hyvää niin kuin päällekin ja henkisesti, että niin koko ajan mietit pelkkää jääkiekkoa. Iiro Pakarisella siis 2 lasta, 2 kaksoset ja ainakin AHL-joukkueessa Bakersfieldissä vietti erossa perheestään ajat siellä. Onhan se raskasta puurtaa kaukana, niin kaukana perheestä. Se on todella raskasta, mutta vielä raskaampaa se on ollut kotona olevalle äidille operoida kaksosia siellä. En tiedä, toivottavasti on ollut tukiverkko kunnossa, mutta totta kai isälläkin varmasti ikävä ja se henkinen kontakti ei ole siihen. Ei se kumminkaan Skypen kautta ihan sama asia kuin se, että sä oot paikalla, niin ihan varmasti se on painanut mieltä. Ja silloin kun mieltä painaa joku siviilipuolella, niin kyllä se vaikuttaa aina kaukana tapahtumiin myös. Oskolta voisi kysyä, hieman samankaltaisesti hait paikkaa Washingtonista. Pitkään yritit siellä ja minkälainen tilanne se on ikään kuin tehdä itselleen selväksi se, että parempi lähteä KHL:ään hakemaan sitä hyökkäyssuunnan pelipaikkaa, eikä enää yrittää alempiin ketjuihin NHL:n puolelle. No joo, kyllähän se voi olla kova paikka justiin monelle, mutta mä luulen, että Iiron tapauksessa ja omassa, niin kun menee tuohon pisteeseen, että peli-ilo katoaa sitä hommasta, niin sitten se on varmaan jo, ainakin voi sanoa omasta kokemuksesta, että se oli vaan raikas muutos. Että, ja tuntuu, että Iironkin tapauksessa, että hän on nyt nauttii kiekosta enemmän kuin koskaan ja pelaa tosi hyvin. Että joskus tuommoinen unelman tilapäisesti jättäminen, niin se voi tuntua jopa raikkaalta. Minkälainen kaveri meillä on kentällä kyseessä, kun Pakarinen siellä painaa? No monipuolinen pelaaja, tosi tärkeä joukkueelle, mutta ehkä ne parhaimmat avut on siellä fyysisyydessä. Rautaisessa kunnossa oleva kaveri, hyvä kondisi ja vahva kuin härkä. Tykkää fyysisestä pelistä ja osaa myöskin teholla silloin, kun tarve vaatii. On kumminkin mun mielestä pelimääriin suhteutettuna niin kovat pistelukemat. Ja nyt kun tänä iltana ollaan seurattu peliin, niin on ollut muuten vähän tuommoista, haluaisin sanoa aneemista, mutta se tempo ei ollut ihan siellä, missä voisi olla, niin kyllä Pakarinen on erottanut, koska sä saat joka ilta sitä, mitä sä tilaat. Kyllä, ja voittaa kamppailu ja repii riistää, on hereillä joka ilta ja joukkuekaveri hirveän pidetty pukuhuoneessa. Joka joukkue kyllä, mä luulen, joka joukkue KHL:ssä niin ilomieli ottaisi yhden Pakarisen ja miksei NHL:ssäkin, että tommosia pelaajia tarvitaan kyllä aina. Lyhyesti vielä ennen kuin siirrytään puheenvuoro selostamoon. 19 maalia Pakarinen iskenyt 1 kaudella KHL:ssä. Minkälaisia odotuksia isketään nyt jokerinutussa? No jos hän saa pelata kärkiketjussa niin kuin nyt ja mä koen, että hän tekee tosi hyvää näille jokereiden kärkiketjuille, niin mä näen, että helposti tulee 20 maalia tällä kaudella kyllä. Ja Ossilta 2 sanan arvio. Kahden sanan arvio. Mä komppaan viisaampaa tässä vieressä. Selvä. Jätetään Pakarinen sikseen, siirretään puheenvuoro selostamoon ja pelaajavertailun kautta kohti toista erää.
Onneksi mennään pelaajavertailuun kohta ja tiedä se mitä Ajun kanssa kattoon, että olisiko sulla ihan jäättävän kokoiset hartiat, kun ne äijät mahtuu studioon sun kanssa? On Ossillakin. On, no hän on tuolle pullonkaulu, se on vähän eri asia. Niin. Mennään pelaajavertailuun sitten, siinä on Sundia ja siinä on Pudas.